Hyvää huomenta. Vähän aikaa on vierähtänyt, etten oo lähtenyt lenkille. Aamusi on ollut niin pimeetä ja jotenkin ei oo vaan uskaltanut lähteä uusiin paikkoihin. Mut nyt on taas aika. Tänään mä oon nousiaisissa. Ajelin puoli tuntia kotota, semmonen reilu 20 kilometriä. Ja lähdin etsimään nousiaisten siirtolohkareita. Mutta nyt vähän näyttää siltä, että mä löysin vaan tommosen ihan järjettömän ison kallion. Tuohon on jäänyt tai laitettu jonkun partiolaisen vanha huivi. Et ehkä tästä sitten lähdetään kulkea eteenpäin. Tuolla se sitten näkyy se kallio. Täällä on sen verran vilpsakka aamu, että hanskat olisi ihan kätevät. Mutta eihän niitä nyt sitten tullut mukaan. Pitää kävellä vaan reippaammin. Kattokaas nyt. Olisiko sittenkin käynyt niin onnellisesti, että mä löysin ne siirtolohkareet. Ja täällä pitäisi olla jotain luolia. Mennään kattoon. Kumpparit ehkä olisi ollut oikeammat, mutta jos täällä kallioilla menee, niin ne on ehkä vähän turha liukkaat. Katso eteesi ja taas omalla vastuulla, Pilvi, omalla vastuulla. Tänne kalliolaille menis näköjään joku tommonen tieki, mutta eihän se on nyt yhtään kiva semmoista mennä. Jotain sepelitietä. Kyllä sitä pitää metsässä painella menemään. Ei siellä mitään luolia ollut. Ei ne on ne, mitä mä tulin etsimään, mutta ei se haittaa. Sitten sanoinkaan siitä tiellä kulkemisesta. Mä kuljin sillä tiellä. Oli niin paljon kaatuneita puita tossa kohtaa metsää, että piti palata tälle. Katsotaan mihin tää vie. Ja sitten muutama minuutti myöhemmin huomaan olevani jonkun mökillä. Niin mun hieno suunnitelma sitten kävi, että tulin sitten jonkun mökille. Onneksi siellä ei ole ainakaan autoa pihassa, jos ei siellä vaikka olisi kettää. Mutta täällä on se kalliollakin, mitä mä kuvasin tuolta alhaalta. Täälläkin on tämmönen tulentekopaikka. Olisikohan tää joku partiolaisten paikka? Jotenkin tulee semmonen olo. Oho. Tuolla näkyy mun auto ja tämmönen kallio. Siinä Turun seudun luontoretkioppassa oli aivan selkeät ohjeet, että miten tänne nousia sitä siirtolohkareille löytää. Mutta en minä löydä. Mä löydän vaan muitten mökkejä ja semmoista korkeata kalliota. Niin. Ei mennyt ihan niin kuin Strömsössä taas. Taas aamupala aika. Omenan raajuustoa, marjoja ja kananmunaa. Kreikasta tuotua mustaa jääteetä, missä on hunajaa ja kreikkalaista sirottimesta sitten suolaa. Aika stieppis.
Vois ne. Aamut aloittaa vähän huonomminkin. Täällä mä istun korkealla kalliolla ja syö eväitä ja kuuntelen, kun lehmät ammuu tuolla kaukana. Siellä on semmoinen maatila ja ei täällä ole ketään muita kuin minä. Tykkään. Mä oon vähän funtsinut sitä, että ehkä mun pitää siirtää näitä aamulenkkejä viikonloppuaamuihin. Aurinko nousee vasta reippaasti. Mä jotain 8 jälkeen ja jos mä 6 meinaan lähteä, niin en mä näe yhtään mitään, vaikka olisi taskulamppu. Ja sit mua pelottaa ihan sikana, kun pitää mennä uusiin paikkoihin tai pitää, vaan haluan mennä. Mutta katsotaan, kuin mun käy. Mielenkiintoista. No ei, tossa menee hämyri. Mäkö mä säikähdin? Oikein luontoretkeilijä. Mä tässä mietin, niin yleensä joka reissulla, mutta aina joku säikyttää. Ja tänään se oli ihan pieni hämähäkki. Mä olen sen mökin takapihalla. Ja kattokaas, mitä tuolla on. Oiskohan ne tuolla? Semmoset jotkut luolat. Mä menen kattoon. Että onneksi mulla on sadehousut. Mä voin luisua tämän pienen nyppylän alas. Ilman, että voi hirvittää. Näin. Sitten on pieni luola. En minä sinne mahdu. Onko täällä lisää niitä? Aika hiljasta on. Se nyt on vaan todettava, että tänään mä en löytänyt niitä siirtolokkareita, missä on luolia. Mut mun on ollut tosi kiva kulkea syksyisessä metsässä partiolaisten mökin maisemissa. Kyllä ihan selkeästi on partiolaisten mökki. Linnunpönttöjä ja se partiohuivi ja tuolla lipputankoja. Kaikki viittaa kyllä siihen. Taas mulle kävi niin, kun monta kertaa aiemminkin näillä aamulenkeillä, että mä en löydä sinne, mihin mä oon menossa. Mutta se ei haittaa tietenkin yhtään. Toki mä olisin halunnut nähdä ne luolat ja rotkot ja taskulampulla. Mulla on taskulampu mukana, mä sen taskulampulla vähän katsellut niitä. Mutta nyt meni näin. Tällä kertaa taas. Mutta nautin silti kovasti. Nähdään ensi kerralla. Toivottavasti silloin löydän perille. Morjes!